Se oli ehkä vähän virhe mennä lukioon. Meni lukio oikeastaan vaan vanhempien painostuksesta. Mutta tässä vaiheessa elämää sitä kyllä huomaa, että ammattikoulussa on paljon parempi vaihtoehto. Peruskoulu käyn Helsingin suomalaisessa yhteiskoulussa ja sen jälkeen menin englanninkieliseen lukioon, jonka mä sitten loppujen lopuksi jätin kesken sen takia, koska niitä kursseja vaan en saanut suoritettua, kun oli tiettyjen aineiden kanssa niin paljon ongelmia. Mä en ole keksinyt semmoista mitään niinku alaa, mitä mä haluaisin opiskella. Se oli kanssa ehkä vähän semmoinen ongelma sen koulun kanssa, että kun siellä niitä kursseja kun valitsi, niin niitä valitsi vaan sen mukaan oikeasti, mitkä on niinku helppo päästä läpi käytännössä. Sitten kun se alan keksii, niin mä lähden kyllä mä voin lähteä opiskelemaan sitä kyllä ihan saman tien, että ei ole vaan vielä tullut semmoista hyvää ideaa, että mikä olisi sitten se niinku oma homma. Varmaan jokainen nuori hakee sitä paikkaa ja on vaikea löytää, ellei nyt justiinsa ole päättänyt 2-vuotiaana, että minusta tulee juristi ja minä tahkoon rahaa ja hoidan lakiasioita, piste. Mutta että monellahan se nyt varmaan on vähän hakusessa. Mutta kyllä mä uskon, että niillä, ketkä sitten ikään kuin syrjäytyy tästä, niin se ajatusmalli lähtee jo jostain koulupolulta, että koulussa ei ole onnistuttu, ei ole haluttu onnistua, ei ollut vanhempien tukea. Ja sitten pitäisi kuitenkin osata tehdä valinta, vielä mahdollisesti oikea valinta. Joillekin se tahti saattaa olla, se tahti voi olla vähän liian kova, että siinä ei pysy oikein perässä. Et käytännössä kun säkin olet vielä lukiossa, niin mitä sä haluat 16-vuotiaana, niin en mä usko, että 16-vuotiaana hirveän monilla kuitenkaan on semmoista, niin kaikki on kuitenkin vielä sen verran lapsia siinä vaiheessa, että ei kaikilla välttämättä ole semmoista kiinnostusta vielä siihen tulevaisuuteen sinänsä, että ei mun mielestä sen ikäisenä vielä hirveästi sellaiseen käytetä aikaa sellaisen ajatteluun, eikä mun mielestä pitäiskään. Mä näen itteni 5 vuoden kuluttua jossain töissä, vakituisessa työpaikassa tai opiskelemassa, jos keksin sen alan. Ei tässä kuitenkaan niin vanhoja vielä olla, että tässä olisi elämä mennyt ihan päin helvettiä. Tai sitten mä oon 5 vuoden päästä tässä sohvalla vaan rullaa spliffejä tai hengailua. Sekin saattaa pitää paikkaansa. Skeittaus toi tänne. Mä asuin vielä Rovaniemellä, kun kaveri soitti ja se oli pyydetty Kontula tästä alakerros 30 metriä niin skeittihalliin pyörittämään Helsinkiin ja sit se tarvii siihen kaveria ja se kysyi multa, että onko mulla mitään. Sitten mä tein jotain ravintoladuuneja, tein Rovaniemellä, että mä voin jättää saman tien ja tulla. Sitten alkoi tulee jotenkin töissä maalla, skeittaa itse. Sitten on vielä vähän skeittifirmoissa mukana ja sitten niitäkin skeittihallilla töitä, niin joku piti jättää, että alkoi tulee joka puolelta sitä skeittausta. Ja sitten mä päätin, että mä lähdin sieltä pois, niin pomo tarjosi, että haluaisinko, että mä olisin sopiva nuorisotyö, että haluaisinko sitä. Ja sitten mulle tarvittiin oppisopimuspaikkaa ja kaikkea. Ja mitäs mä oon kohta 7 vuotta ollut tässä duunissa sitten ja nuoriso-ohjaajana. Ja ihan mukava, että ajautunut tänne ja tälleen ja tietää oikean paikan ja näin. Työnkuvaa kuuluu monenlaista. Niin. Varmaan kannattaisi katsella niitä unelmia ja lähteä niitä toteuttaa ihan silleen, vaikka ne tuntuukin hankalalta. Eikä varsinkaan lannistua, jos ei pääse ekalla johonkin kouluun tai jotain. Että kyllä ihan oikeasti, jos haluaa töitäkin, niin ihan varmasti saa jotain varastohommia ja jotain tuommoista välivuodeksi tai jotain. Niin ehkä semmoinen turha kiire pois, että nyt mun on pakko olla valmis ja näin.
mulla on itselläni ainakin siis hirveän korkea työmotivaatio. Jos joku tulisi vaan sanoa mulle, soittaa sovikerrassa, että joo, haluatko duuniin, mä lähtisin niin duuniin saman tien käytännössä. Ja mä opin hirveän helposti ja vaikka itse sanon, niin kokemuksen mukaan niin siis on erittäin pidetty myös ollut monilla työpaikoilla, mutta sitten siellä on nämä just korkeampi johto, jotka ei käytännössä edes niinku ole ikinä nähnytkään mua siellä tekemässä niitä töitä, niin he ei sitten voi tarjota mulle töitä, vaikka työvoimaa tarvittaisiin, koska se on helppo pyörittää vuokratyöntekijöitä silleen, että määräaikainen sopimus sitten siinä vaiheessa, kun pitäisi ruveta puhua jostain vakituisesta työpaikasta, niin siinä vaiheessa voi vaan potkia pihalle ja ottaa sinne uuden vuokratyöntekijän duuniin. Mä en ole itse vielä mitään tukia hakenut, että vaikka on ollut yli kuukaudenkin välillä työttömänä, niin en mä jaksaisi sellaista itse tehdä. Että kyllä mä mieluummin haen sitä duunia vaan, kun rupean elämään niillä tuilla. Että vähän niin kuin pelottaa se, että jos niitä tukia, jos niillä rupeaa elämään, niin sitten, että jos siihen jää sitten jumiin. Että sitten se motivaatio katoaa se duunin hakemiseen. Että Pidetään 200 koiran elämää. Mä oon erittäin kyllä onnellinen ihminen sinänsä, että mulla on tosiaan kaikki mitä tarvitsee, että asunto, tyttöystävä, koira. Se riittää mulle, että mä en oo semmonen ihminen oikeastaan, joka niinku asettaa itselleen hirveästi kaikkia saavutuksia. Että se on mistä vaan nauttii elämästä ja katsoo, että mihin sitä tulevaisuus sitten vie. Jos jotain esimerkiksi masentaa se, että tekee jossain liukuhihnalla töitä, niin en mä sitten niinku syytä ketään siitä. Ja se joutuu sen takia, että työ on liian yksitoikkoista ja siitä ei pääse oikein mitenkään ja on ihan niinku jumissa käytännössä siinä työpaikassa. Niin kyllä mä uskon, että sekin niinku saattaa jotain ihmisiä masentaa, mutta itselläni mulla on silleen, että mä tykkään siis töissä käymisessä, ei siinä mitään, mutta töiden saaminen on sitten, se on se henkilökohtainen helvetti niin sanotusti.